Morjens, morjens. Teron hullu, kauhea parkkaudumappi jatkuu. Mä en oikein tiedä, mitä sanoa tästä kauhimuksesta. Siis täällä oikeesti on niin kauheita settiä aina välillä. Me käytiin tuolta ylhäältä vetämässä jotain pari rundia ja sit käytiin täällä jossain alhaalla tekemässä jotain. Ja jo yli tunnin on tätä pelannut tässä vaiheessa elämää. Ja edelleen näyttää vaan jatkuvan ja jatkuvan ja jatkuvan. Mä en oikein tiedä mitä sanoo. Jengi on valittanut mulle itse asiassa siitä, että tulee liikaa näitä parkkaudujuttuja, mutta sehän on vaan teidän oma vikanne, kun te lähetätte niin paljon näitä parkkaudujuttujanne. Että jos te haluatte, että mä pelaan jotain muunlaista katsoja lähettämään haastekarttaa, niin sitten ehkä kannattaisi tehdä jonkun muunlaisia kuin pelkkää parkkauria. Tällä hetkellä mä pelailen siis heinäkuun alussa, eli pitkä matka on vielä kyllä tähän näin elokuuhun. Tänään on elokuun 24. päivä kaiketi, kun mä pelaan tätä. Voi ei, kun mä joudun vaan alaspäin ja alaspäin. Ja mitä olin sanomassa? Niin juu, mä pelaan heinäkuun alussa lähetettyä karttoja tällä hetkellä. Mä en muista, koska tää lähetettiin, mutta mä pidin pikkasen pausseja tästä muutaman viikon. Oli niin hirveitä settiä ja tein tossa noin muutamia muita tossa välissä. Ja tällä hetkellä tosiaan 5. päivä heinäkuuta on viimeinen kartta tehty. Eli jos olette lähettäneet joskus heinäkuun alussa, niin mahdollisesti on sitten teidän karttanne jo tehty. Ja ne, jotka lähettää just nyt vasta ja on hetki sitten lähettänyt, niin saattaa mennä kuukausi tai kaksi ennen kuin teidän karttanne tulee, tai kenties kolmekin. En osaa yhtään sanoa, että kauanko kestää ja kauanko menee, että mä saan kaiken tehtyä. Mun piti pitää vähän pausseja tästä tupaamisesta muutenkin, mutta. Nyt sitten kuitenkin pelailen jostain kumman syystä. Aivan näin. Laitetaan tää spawn pointtia ja game modit oikein ja kaikki muutkin. Mulla tosiaan oli tossa varmaan väärä game mode käytössä äsken, kun mä vetäsin tosta ylös. Mut kuten näitte, niin mä hypin kuitenkin ihan nätisti. Ja nyt sit pitäis päästä tästä jotenkin. Sais. Voi shaisse sentää. Ai perkule. Kyllä tää tästä menee. Voi ei. Tää onkin vähän vaikee. Mutta eipä ole ainakaan parkkauria enää. Meneekö se siitä? Menee välistä! Huh. Ja siitä jatkuu jälleen kerran parkkaurit. Missä me ollaan menossa? Tää ei kerro enää edes kuinka mones paikka tää on. En mä tiedä mitä sanoa enää tästä koko jutusta. Mä oon kuollut joku miljoona chillona kertaa. Parempi vaan, ettei ette näe enää. Alkaa, ei hitto, tässä on joku tollanen päässäkin vielä. Oi vitsi. No niin, hyvä, toi meni nätisti. Tosiaan me käytiin eilen Heurekassa. Heureka oli aivan mahtava paikka. Sieltä tuli otettua kaikkea kivoja kuvia, kuten myös se Instagramin uusi pääkuva tai se profiilikuva, niin se oli ihan mahtava. Mahtavaa, päästin tänne. Et kuolla, kupsaada, please, älä kuole. Do not die, please. Mulla on muuten tulossa semmonen, mulla on, voi ei! Voi persuksen kanahäkki nyt tässä näin, miten tää nyt tälleen meni. Ei enää spawn pointitkaan toimi. Mut tosiaan, mulla on siis uusi kanava tällä hetkellä. No ei mä tiedä, voiko sanoa tällä hetkellä, vaan niinku, että uusi kanavan. En mä tiedä enää, mitä mä selitän. Joo, kuolin tossa pari kertaa. Mulla on siis uusi kanava, minne on tulossa kaikkea random juttuu. En oikein tiedä vielä tarkalleen, että mitä kaikkea sinne on tulossa, mutta pääasiassa ainakin kaikennäköisiä miittivideoita. Sen lisäksi tapahtumia. Sitten kun me lähdetään jonnekin matkoille, niin matkavideot tulee sinne ja kaikkea muuta tällaista, mitä me nyt sitten saadaankin aikaan elämässä. Sinne tulee myös jossain vaiheessa varmaan mun
Että mä näytän teille, että miten mä treenaan. Yritän kohottaa kuntoa, niin sitten tulee varmaan jotain pyöräilyvideoita. No, se on niinku semmoista elämää. Oikeasti voi sanoa, että se on elämää, mitä sinne tulee. Että minkälainen elämä mulla on täällä. Voi ei. Vantaalla. Ja tota noin, en mä tiedä. Siitä tulee siis ihan random kamaa, mutta ei pelaamista. Ja siitä luultavasti tulee englanninkielinen kanava, mutta mä aion laittaa sinne kyllä... Voi paska. Aion laittaa sinne subtitlet, että te voitte lueskella sitten, että mitä mä puhun siellä. Tai sitten mä puhun suomea ja laitan teille, laitan enkkulaisille sitten tota noin subtitlet. Mut jollekin ainakin on subtitlet siellä sitten tarjolla. Ainakin luultavasti voi helvatu tää vaikeetta! Et kuole nyt siinä. Please kuole. Please. Please et kuole. Do not die, please. Yes. Ja se tosiaan sinne ei oo vielä mitään kunnon osoitetta ei oo vielä tehty. Jotenka mä en osaa sanoa tällä hetkellä, että mikä sen osoite tulee olemaan, mutta sinne pääsee kuitenkin semmoisella osoitteella kuin videos.tevdin.net. Elikkä se tulee olemaan aina ja ikuisesti sinne oikeaan paikkaan osoite. Voi hitto. Näin. Eli menkää tsekkaamaan, että jos tykkäätte. Siellä tällä hetkellä joku kaksi videoa. Siellä on tota noin musiikkivideo. Mä kuvasin, kun yksi kaveri soitti pulloilla. Ja sen lisäksi siellä on yksi tota noin korttitemppu, minkä mä tein tossa jokunen aika. Se oli varmaan joskus viime vuodelta jo. Se on mun edelliseltä kanavalta, mä siirsin sen sinne, koska mä halusin säästää sen. Ja luultavasti sinne tulee myös enemmänkin taikatemppuja, ja, tai siis korttitemppuja ja kaikkea muuta semmoista pientä kivaa. Siis oikeastaan kaikkea random juttu. Mä voin sanoa, että sinne ei tuu siis, ei ole tarkoitus tehdä mitään normivlogausta, mutta siellä sinne saattaa tulla aina joskus jotain avautumisiakin. Siis, mä en tiedä, mä en siis yhtään oikeasti vielä tiedä, että mikä siinä lopputulos on. Me ei valitettavasti saatu eilen sieltä Heurekan reissulta oikeastaan mitään videota, koska mun uusi kamerani GoPro Hero 3 Plussa päätti, että minulla ei ole akkua tänään tarpeeksi. Jotenka se meni vähän pieleen, mun piti ottaa sieltä paljon videota, tehdä siitä sitten joku semmonen... Mikset sä myös sitä? Piti tehdä siitä joku semmonen kooste, että meillä oli kivaa siellä ja teki olisitte päässyt vähän niinku mukaan siihen tunnelmaan ja nyt sinne äkkiä. Juurikin näin ja heitetään tuohon toi. Sori, että mä käytän näin paljon näitä spoonareita, hito on tosi vaikeeta parkkauria tämä. Ja tosiaan, mitäs muuta erikoista olisi tapahtunut tässä elämän varrella. Ja sitten se koulu muuten, mistä mä puhuin joskus aikoja. Sitten joskus videolla, niin mä käyn tällä hetkellä sitä kartoitusta edelleen. Elikkä nyt on toinen viikko sitten alkamassa huomenna. Huomenna on maanantai siis. Ja toinen viikko lähtee käyntiin. Mä en pääse tosta sitten menemään nähtävästi. Me tehdään siellä kaikki käytännön kokeita ja sitten meillä oli tossa lukiseula, eli ne katsoi, että onko mulla mitään lukihäiriötä, ja mulla ei ole mitään lukihäiriötä ainakaan sen perusteella, ja voi juman kautta, miksei tää toimi. Ja mä toivon tosiaan, että mä pääsin sinne sähköalan koulutukseen. Mitä ne varmuutta ei siis vielä tällä hetkellä on, ne ottaa sieltä parhaat. Ja sitten sen perusteella vähän katsotaan, että mikä on tulevaisuudessa tää juttu. Että mitä se timppa sitä tekee tulevaisuudessa. Voi perus näin. No voi jummi jammi, kun se on keksinyt kaikkea tosi ikävää tänne siis. Vitsin Tero. Terohan sun nimi varmaan oli. Mä en siis tiedä mikä hänen nikkinsä on. Voi, osuisit siihen seinään vielä. Voi perus. Jos mä tämän pääsen läpi, niin on kyllä ihme. Siihen äkkiä tommonen. Yes. Ai niin, muuten tää ei oo easillä tällä hetkellä. Eiku siis, mikä mun piti olla?
Siis mulla ei ole piispuli tällä hetkellä muuten päällä. Tuli vaan mieleen. Kii siihen tommonen ja käydään laittaa piispulit päälle. Katsotaan taas optionit. Joo, meillä on hardi päällä joo. Ja piispulilla piti oikeasti olla täällä. Koska se on pikkasen helpompaa. Sori, että mä oon vähän huijannut tässä välillä. Olen hyvin. No mikä on, kun ei lähee? Ärsyttää tämä nyt kauheasti. Katsotaan, että paljon meillä on kuolemia tällä hetkellä. Täh, 30. Mitä hittoa se on resetoinut tän? Miks sä oot resetoinut tän jutskan? On sun mukaan 30 kertaa jo kuollut tässä matkan varra. Ääni piitti. Tässä 13 minuutin aikana. Vai menikö se counteri jo ylitte? Ettei counterikaan enää pystynyt, kun kuoli niin monesti. Mut joo, tosiaan ihan normaalilla, tai siis normaalilla modella pelaan tässä ja mä yritän pysyä hengissä. Huhhuh. No mä oon pahoillani, että se counteri on resetoitunut. En tiedä, miksi on tälleen käynyt. Ei sen pitäisi resetoitua kuitenkaan, koska me jatkoin siitä samasta kohtaa, mihin me jäätiin silloin viimeksi. Ainakin melkein. Ja nyt tunnen noin. Jes, tää oli helppo. En mä tiedä. Mut joo, tosiaan. Elikkä uutta kanavaa pukkaa ja yritän päästä kouluun. Jos mä pääsen kouluun, niin sit saattaa käydä silleen, että vähemmän keskityn tähän pelaamiseen ja enemmän sitten tosiaan siihen kouluun. Mulla on 8 kuukautta semmoista tosi kovaa settiä, jos mä pääsen sinne kouluun. Mutta tosin sinne koulu alkaa vasta joskus marras-joulukuussa, että siihen asti nyt ainakin ollaan sitten vielä vapaalla. Tai ainakin työttömänä. Tai en mä tiedä, onko työttömänä niin pitkä. Jos käy checkää, niin voisi saada jostain töitä. Tosiaan, hei, jos teillä on jotain firmoja tai jotain, mikä voisi olla mulle sopivaa, niin ottakaa mut töihin, please. Please, please, please. Loppu nyt se tuli. Tuli, mene pois! Pois, pois, pois. Näin. Ei! Nonni, ollaan tässä jälleen kerran. Heitäs tähän tommoset spawnerit ja sitten... Jutsch, hyvä. Eikä! Siis ottaa aina tuo kattoo ikävästi toi pää. Pahempi juttu. Pahempi patto. Yes. Toivottavasti oikeesti loppuu pian, siis mä en tykkää yhtään tästä kartasta. Mut mä voin sanoa, että tää tosiaan tulee löytymään sieltä jaetuista kartoista, koska mä haluan, että te kaikki naurajat siellä, juurikin te siellä, jotka nauratte nyt ihan kauheesti, että onpas te vedin ihan paskani. Mä haluun nähdä vähän, että miten te vedätte tän sit ite. Toivottavasti mukaan itse parempi. Jeps, jeps. Näin, noni. Siis voi hyvänen aika. Meneekö se vielä tuolta sitten tonne? Tää menee pienemmäksi ja pienemmäksi kaiken. Sitten siellä on varmaan teleportti taas jonnekin seuraavaan paikkaan. Vai mennäänkö niinku tohon suuntaan? Tuolta mä taas tullut. Joo, niin tulinkin joo. Kyllä. Nyt kuolla. Et kuolaa! Voi paske. Voi paske. Niin suuntaan, tonne, okei. Ja tosiaan, jos te valitatte parkkaurista, niin kannattaa tehdä sit karttoa, missä ei oo parkkauria. Ja mä oon tosi pahoillani, ettei oo nyt tullut sitten mitään semmosia muita näitä karttoja, siis näitä normijuttuja. Et mä en oo paljon pelannut oikeastaan muuta Minecraftia kuin näitä katsojien haastekarttoja. Siis niinku tosi pitkään aikaan en oo pelannut yhtään mitään muuta. Nytkin on ollut pari viikkoa taukoa, et mä en oo pelannut... No miksei se mene sitä?! En oo pelannut ollenkaan näitä Minecraft... Ei edes katsojien haastekarttoja tullut pelattua. Mä vaan ajastan näitä silleen, että teille kuitenkin tulee aina tarpeeksi. Jes, ja nyt löytetään tähän näin tommonen spawneri pointti ja... Ja sit äkkiä. Juokse nyt sinne, niin... Mutta kun ei tossa nähny, että missä kohtaa, minne suuntaan mä olin mennyt sinne, okei? Okay. No.
on niin tuskastunut tähän kartta oikeesti. Vitsi muottaa päähän tämmöset parkkaurit. Mut hei, mä oon vielä hengis, kaikki hyvin. Moka oma, moka oma, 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 moka. Alrighty then, kyllä tää tästä. Kuinka moni muuten teistä näki meikäläisen Tupekonissa? Tupekon on siis ollut jo aikoja sitten. Jopa siis niinku... Tehän saatte siis nämä videot niin myöhään aina, että joka tapauksessa olisi ollut myöhemmin. Varmaan on paljon myöhemmin, ennen kuin saatte edes ensimmäisen videon tästä kartasta. Mutta siis Tupekon on ollut ja mennyt. Se oli aika mahtavaa settiä, kyllä täytyy sanoa. Onnistui niinku todella hyvin verrattuna siihen, mitä mä odotin siltä Tupekonilta. Niin onnistui tosi hyvin. Tosi iso käsi. Iso käsi teille kaikille tekijöille. Kaikille, jotka siellä olitte messissä. Tosi iso käsi hei Peetille. Venlalle. Vai mikä sun nimi oli? Tästä näin. Tästä mun hienosta kaulakorusta, kaulaketjusta, mikä tämän nimi onkaan. Kaulakoru, joo, sovitaan, kaulakoru on hyvä nimi täällä. Ja sit se antoi mulle myös keksipaketin siellä ja semmosen hienon kuvan. Kollasin, tai mikä se nyt onkaan. Missä oli meikäläisen kuvia kauheesti. Se oli semmonen A4 ja täynnä meikäläisen kuvia. Se oli aika söpö. Kiitoksia siitä. Valitettavasti kuitenkin nämä lahjat menivät vähän väärään osoitteeseen, koska Katjan piti tulla meille. Se tyttönen, joka oli mun kanssa siinä, kun me nähtiin Penkku sun kanssas, niin Penkkuhan se nimi oli. Niin kun nähtiin, niin siinä oli se yksi nainen siinä vieressä. Niin hänen piti tulla mun kanssa meille. Mä laitoin sitten hänen reppuunsa sen. Ne kaikki kamat. Mikä tässä nyt mättää, kun tää ei voi mennä? Ja sitten kävi silleen, että... No eihän tää neito sitten tullutkaan meille jostain siitä, että... Mä en oikein tiedä, että mitä hittoa. Kaveri vaan päätti, että lähteekin sitten tonne noin... Ullan ja Sussun kanssa ihan muualle. En tiedä oikein, mikä meininki siellä oli meneillään, mutta... Tälleen kävi sitten ja... Ne lahjat lähti sitten sinne. Mutta koska kohta on Tupe Family Night 2, 19.9. Ja tänähän on siis 24. päivä 8. Mutta kohta tosiaan on se Tupe Family Night, niin mä saan ne kamat sieltä sitten takaisin. Eli no worries, Penkku. Mä saan kyllä ne takaisin itselleni. Ja mä teen niistä sitten videon, muiden videon juttujen kanssa teen myös niistä. Tai faniposteista siis yleensäkin. Mutta tosiaan siitä tulee video vasta sitten, kun mä saan ne joskus takaisin. Ja on pahoillani, että mä muistanut niitä silloin, kun me erottiin sieltä Tupekonista. Semmonen mä oon siis, mulla on välillä tosi huono muisti. Että mä en muista vaan juttuja niin hyvin. Ja mä luulen, että tää video loppuu nyt tähän, että... Morjens vaan teille kaikille ja säälikää mua, älkää pakottako mua menemään tällaista kauheita parkkauria. Jalvadu.